Tästä alkaa Billin My Day. Jee! Mä oon tosissani. Elikäs no me mennään nyt mun kaverin kanssa yläkertaan, koska me ollaan mun kaverilla. Ja joo. Mut mä siis sain kuvata tän koko päivän tätä My Dayta. Mutta joo. Hei hei. No niin, moikka. Eli me ollaan Lily Pet Shopin kanssa yläkerrassa. Ja no sä voit kertoa itsestäsi jotain. No mun nimi on Chloe ja no mä oon Lily Pet Shops -kanavan niinku matkavloggaaja. Niin kuin mäkin. Et jos me mennään niin Gentressien kautta selloin, niin mä kuvaan niinku siellä jotain semmoista. Joo, ja sit jos mennään joihin maihin, niin siellä. Niin, se on. Mut joo, me ollaan nyt yläkerrassa ja moikka! Niinku mitä teet? Apua? Apua? Mihankin-haaste, täällä tullaan. Ei, eli siis me ollaan siis tultu tosiaan koulusta, mut me ollaan nyt menossa Lily Pet Shopille ja joo, me ollaan nyt menossa sinne. Mut oli ihan ok koulupäivä. Meiltä loppu 14.15 koulu, eli vartti yli 2. Ja joo, nyt Lily Pet Shop alkoi tekee vähän videoita. Joo. Nyt me siis ollaan Lily Pet Shopilla ja joo, ei me mennäkään. Tai itse asiassa meidän eka piti mennä meille, mutta me ei mennäkään meille. Sen takia, koska kello on jo niin paljon. Joo. Tänne itse asiassa ei se ole paljon, mutta mun äiti tulee joskus 5 ja kello tulee kohta 3. Mut joo, ei mulla muuta. Joo. Tämän My Dayn tähän yhden syyn takia, mutta mä en kerro sitä. Mutta toivottavasti tykkäsitte videosta ja nähdään ensi videossa. Moikka!